Hyvää päivää ja Jumalan rauhaa jälleen täältä Metro Manilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Aion nyt tällä videolla koittaa lyhyesti käydä läpi sellaista aihetta, josta välillä sitten siellä kotisuomessakin taitetaan peistä kuvannollisesti sanottuna, eli siitä, että onko pastori raamatullinen virka tai raamatullinen virkanimike tai käsite. Ja jotkut ihan vilpittömät Herran Jeesuksen palvelijat ja sananjulistajat, kuten helluntailainen Matti Pyykkönen ja sitten tämä itsenäinen herätyskristilliskarismaattinen evankelisti ja raamatunopettaja Petri Paavola väittävät, että se ei ole raamatullinen virka tai käsite. Minä nyt yritän tässä videossa todistaa sen väitteen, että tämä sitten riippuu tulkinnasta. Ja että on sivistyskieliä, jotka tuntevat tämän sanan pastori. Ihan tässä Raamatun kohdassa Efesolaiskirjeen 4. luvussa jakeessa 11. Hän tarkoittaa siis Jeesusta, antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi. Eli tämähän on niin sanottu viisitaitteinen palvelutyö. Ja otetaanpa sitten lainaus Pietarin kirjeestä. Lienee ensimmäinen Pietarin kirja, kyllä. Luvusta 5, jakeesta 2, jakeeseen 4. Kaitkaa, tai voitaisiin sanoa kaitsekaa, teille uskottua Jumalan laumaa ei pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan mielen mukaan, ei häpeällisen voiton tähden, vaan sydämen halusta. Älkää herroina hallitko niitä, jotka on teille uskottu, vaan olkaa laumalle esikuvana. Silloin te ylipaimenen ilmestyessä saatte kirkkauden kuihtumattoman seppeleen. Eli minä nyt rohkenen tulkita tätä asiaa niin, että pastori tarkoittaa raamatullisessa tai uusitestamentillisessa mielessä paimenta. Siis Jumalan lauman tai oikeastaan sen osan paimenta, yleensä paikallisseurakunnan paimenta. Ja onhan nykyään joitain seurakuntia siellä koti-Suomessakin, jotka virallisesti kutsuvat tätä pastoriaan seurakunnan paimeneksi tai vaikkapa internetsivuillaan. Että olen yhden seurakunnan, en nyt muista mihinkä herätysliikkeeseen tai kirkkokuntaan sen kuuluu, niin internetsivuilta huomannut, että seurakunnan paimen, tämä ja tämä veli ilmeisesti. Tämä oli tästä Raamattu kansalle -käännöksestä. Ja sitten tästä vuoden 1992 käännöksestä samat jakeet. Efesolaiskirje luku 4 ja 11. Hän antoi seurakunnalle sekä apostolit että profeetat ja evankeliumin julistajat sekä paimenet että opettajat. Ja sitten taas tämä Pietarin kirjeen, ensimmäisen Pietarin kirjeen kohta. Kaitkaa sitä laumaa, jonka Jumala on teille uskonut, älkää pakosta, vaan vapaaehtoisesti Jumalan tahdon mukaan, älkää myöskään alhaisesta voiton himosta, vaan sydämenne halusta. Älkää herroina vallitko niitä, jotka teidän osallenne ovat tulleet, vaan olkaa laumanne esikuvana. Silloin te ylimmän paimenen ilmestyessä saatte kirkkauden seppeleen, joka ei kuihdu. Et osittain tämä vastustus tätä pastorin nimikettä kohtaan
voi johtua yksinkertaisesti siitä, että jo suunnilleen siitä ajasta lähtien, kun tämä kristinusko julistettiin Rooman valtakunnan ainoaksi viralliseksi uskonnoksi vuonna 380 keisari Theodosios suuren toimesta, niin alkoi tämä virkapappeusjärjestelmä muodostua, jossa pääasiana ei ollut se, olivatko nämä papit tai pappiskokelaat elävässä uskossa, vain se, olivatko he suorittaneet tietyt opinnot, ja oliko sitten piispa tai kardinaali tai lopulta sitten katolisessa kirkossa paavi heidät hyväksynyt joko suoraan tai välillisesti. Ja sitten protestanttisissa kirkoissa muodostui virkapappeusjärjestelmä, jossa sitten piispa vihki nämä papit. Olivatpa sitten pastoreita tai kirkkoherroja, rovasteja tai sitten toisia piispoja. Ja tämä virkapappeusjärjestelmä on sitten jatkunut, ja ikävä kyllä nykyaika monet vapaatkin kirkkokunnat ja herätysliikkeet osittain, ei kokonaan, mutta osittain ovat poikenneet siitä uusitestamentillisesta yleisen pappeuden ihanteesta. Ja monista pastoreistakin on tullut ei niinkään seurakuntien paimenia, vaan seurakuntien hallinnollisia, tai voisiko sanoa hallinnollis-uskonnollisia johtajia. Ja se alkuperäinen paimenuus on sitten hämärtynyt. Ja sitten vapaissakin suunnissa voidaan kysyä, että kuinka monilla näistä pastoreista on todellinen Jumalan kutsu tähän paimenuuteen. Mutta se sitten vaatisi taas uutta videota. Joka tapauksessa pastorinimitys sinänsä ei mielestäni ole epäraamatullinen. Eri asia on sitten, että mitä sillä oikein tarkoitetaan. Luenpahan nyt sitten nämä jakeet Tagalogin kielellä, joka on Filippiinien pääkieli. Ensiksi Efesolaiskirjeen luku 4 ja 11. Ang ibai ginawa niyang apostol, ang ibai propeta, ang ibai mangang garal, nang magandang balita, ang ibai pastor at guro. Ja sitten tosiaan Pietarin ensimmäinen kirje ja luku 5 jakeet 2-4. Alagaan ninjong mabutiang manga mana nampa latayang kasama ninjo. Katulad sila nang manga tupa at kayo ang manga tagapag alaga nila. Dapat taos puso ninjo silang panga lagaan dahil ito ang nais nang Dios. Hindi dahil sa napi pilitan lang kayo o dahil samay hinihintay kayong kapalit kundi dahil sa nais nyo talagang makatulong sa kanila. Huwag kayong maghahari harian sa mga mananampala tayang ipinag katiwala sa inyo upang alagaan kundi maging halimbawa kayo sa kanila. At pagdating ni Kristo na siyang pangulong tagapag-alaga, tatanggap kayo ng gantim palang, napakaganda at hindi kukupas kailanman. Mennään sitten näihin englanninkielisiin raamatun käännöksiin. Tässä. No otetaanpahan nyt tämä kuningas Jaakon käännös tosin vuoden 1769 laitos tai yksi niistä kahdesta. Onko se nyt sitten Oxfordin vai Cambridgein, sitä en tiedä. Luenpahan nyt ihan sitten britti-englanniksi
Efesolaiskirjeen lukuun 4, jakeen 11. And he gave some apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. On mielenkiintoista tämä kuningas Jaakon käännös, jota niin monet näistä raamatullisen kristillisyyden puolustajista, erityisesti fundamentalistisista protestanteista arvostavat, sekin käyttää tässä jakeessa sanaa pastors. Eli onko siinä kohtaa sitten käännösvirhe? Kaikkein innokkaimmat tämän kuningas Jaakon käännöksen puolustajat väittävät, että se on yhtä Jumalan innoittama kuin alkuperäiset Raamatun tekstit. Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 5, jakkeet 2-4. Feed the flock of God which is among you, taking the oversight thereof not by constraint but willingly, not for a filthy lucre but of a ready mind, neither as being lords over God's heritage but being ensamples to the flock. And when the chief shepherd shall appear, ye shall receive a crown of glory that fadeth not away. Et minun mielestäni jo tässä vaiheessa pitäisi niin kuin videon mahdollisten katsojien havaita, että ainakin puhtaassa uusitestamentillisessa mielessä pastori ja paimen tarkoittavat molemmat paikallisen seurakunnan johtavaa sanan julistajaa, jonka tehtävänä on Jumalan sanan julistamisen lisäksi kaitsea, johtaa ei mitenkään itsevaltaisesti eikä julmasti, vaan lempeästi, mutta kuitenkin riittävän lujasti tätä Jumalan lauman osaa, joka on uskottu hänen vastuulleen. No sitten English Standard Version, englantilainen standardi, käännös, samat jakeet. And he gave the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and teachers. Taaskin pastors. Ja sitten se Pietarin kirjeen kohta. Shepherd the flock of God that is among you, exercising oversight, not under compulsion but willingly, as God would have you, not for shameful gain but eagerly, not domineering over those in your charge but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the unfading crown of glory. Ja sitten New International Version, eli uusi kansainvälinen käännös. Samat jakeet. Ensi Efesolaiskirja. It was he who gave some to be apostles, some to be prophets, some to be evangelists, and some to be pastors and teachers. Ja sitten taas tänne. Pietarin kirjeeseen, ensimmäiseen Pietarin kirjeeseen, lukuun 5, jakeisiin 2-4. Be shepherds to God's flock that is under your care, serving as overseers, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not greedy for money, but eager to serve, not lording it over those entrusted to you, but being examples to the flock. And when the chief shepherd appears, you will receive the crown of glory that will never fade away. Ja minä nyt jatkan tätä videota, otan vielä kaksi muuta englanninkielistä raamattua, eli tämän uuden kuningas Jaakon käännöksen ja sitten uuden korjatun standardikäännöksen. Eli hetkinen vain.